Hei, lapsukaiset. Se on todella joulupukki Suomen Lapista. Ja vaikka nyt kaikki odotetaan joulua, tip, tap, niin yhtä lailla odotetaan myös seuraava kesän juhlaa. Ja hauska sattuma onkin, että tämä on tämän videon aihe. Suomen juhannus. Tip, tap. Juhannusta vietetään valon ja keskikesän juhlana kesäkuussa. Perinteisesti juhannuksen tarkoituksena oli parantaa satoa, lisätä naimaonnea ja hedelmällisyyttä. Juhannusta vietetään perinteisesti mökillä tai ainakin luonnonhelmassa. Mökin ovenpielet koristellaan nuorilla koivuilla ja koristeluun käytetään myös luonnonkukkia. Juhannusaattona lämpiää myös juhannussauna. Saunaan tehdään nuorista koivunoksista vihdat. Juhannuskokon alkuperäisenä tarkoituksena oli pitää pahat henget loitolla. Kokko kootaan yleensä korkealle tai aukealle paikalle, veden ääreen tai jopa veteen, ja sen ympärille kerännytään nauttimaan tunnelmasta. Yötön yö on täynnä taikaa. Se onkin otollista aikaa lemmen loitsuille. Perinteet ovat siirtyneet sukupolvelta toiselle. Ne ovat toki muuttuneet, mutta perusasiat ovat edelleen samat. Tässä muutama vinkki ajalta, jolloin meillä ei vielä ollut Tinderia. Kerää 7 kukkaa tai yrttiä, mieluiten 7 eri pellolta, ja pane ne tyynysi alle yöksi, ja tuleva puolisosi näyttäytyy sinulle unessa. Voit myös katsoa kaivon, lammen tai järven veteen ja nähdä tulevan puolisosi siellä. No nyt kaikki tiedätte, mitä koko Suomi tekee juhannuksena. Ehkä jo ensi kesänä teillä on mahdollisuus itse päästä Suomeen ja tutustumaan tähän yöttömän yön juhlaan. Siinä on jotain aivan erityistä, suorastaan taianomaista. Samalla tämä oli viimeinen video 5 pikkuvideon sarjastamme, jossa olemme esitelleet teille Suomea ja suomalaisia ilmiöitä. Toivottavasti olette pitäneet näistä videoista.